Kuvittele tämä hetki. On aikainen aamu, keittiö on vielä hämärä, höyryävä kuppi lämmintä juomaa lepää pöydällä ja verenpainemittari odottaa vieressä kuin hiljainen vartija. Ennen kuin päivä edes ehtii alkaa, numerot iskevät jälleen kasvoille I15296. 165101 tai ehkä vielä korkeammat. Se tuttu jyskytys ohimoilla, kevyt huimaus noustessa ja paineen tunne silmien takana seuraavat jo niin monia yli 50-vuotiaita ihmisiä päivittäin, mutta jokainen hetki muistuttaa siitä, että keho yrittää epätoivoisesti kertoa jotakin. Lääkärit sanovat, että tämä on ikääntymistä, luonnollista vaihtelua tai että tähän on vain opittava sopeutumaan. Silti sisimmässäsi tunnet, että jokin on epätasapainossa, että verisuontesi eivät ole rauhassa ja sydämesi kantaa taakkaa, jota se ei koskaan pyytänyt. Mutta mitä tapahtuisi, jos olisi yksinkertainen, luonnollinen tapa rauhoittaa tämä sisäinen myrsky, ei lisää pillereitä, ei uusia sivuvaikutuksia, vaan yksinkertainen resepti, jonka voima on tunnettu jo vuosisatoja ja jonka toiminta on vasta nyt lopulta tieteellisesti ymmärretty. Juuri siitä tämä video kertoo. Sitruunan ja hunajan voimakkaasta yhdistelmästä, joka oikeaan aikaan nautittuna voi avata valtimosi kuin aamun ensimmäinen valo, hiljentää verenpainetta nostavat sisäiset jännitteet ja tuoda kehoon pehmeän, luonnollisen tasapainon. Tämä juoma näyttää ulospäin vaatimattomalta, mutta sen sisällä tapahtuu jotakin hämmästyttävän suurta. Sitruunan korkea C-vitamiinipitoisuus, sen sitraatit ja vahvat antioksidantit vähentävät verisuonten sisäseinämien tulehdusta ja palauttavat valtimoille niiden kadonnutta joustavuutta. Hunaja puolestaan sisältää ensymaattisia yhdisteitä, jotka lisäävät typpioksidin tuotantoa ja molekyylin, joka avaa verisuonia, rentouttaa valtimoita ja laskee verenpainetta luonnollisesti. Yhdessä nämä kaksi muodostavat sen, mitä tutkijat kutsuvat luonnolliseksi verisuonien aktivaattoriksi, joka on osoittautunut erityisen tehokkaaksi juuri yli 60-vuotiailla, joiden verisuonet reagoivat herkemmin stressiin, suolaan, kylmään ja hormonaalisiin vaihteluihin. Lääkkeet hallitsevat usein vain oireita, mutta tämä yhdistelmä puuttuu juurisyihin. Valtimoiden jäykkyyteen, sisäiseen tulehdukseen ja verenkiertoa kuormittavaan hermoston ylivireyteen. Monet kertovat, että aamun verenpaine on rauhallisempi, paineen tunne päässä vähenee ja olo päivän aikana on tasaisempi ilman väsymystä, ilman sivuvaikutuksia, ilman lisääntyvää kuormaa maksalle tai sydämelle. Helsingin ja Wienin yliopiston tutkimukset osoittavat, että tämä yksinkertainen aamurituaali voi laskea systolista verenpainetta useilla yksiköillä vain muutamassa viikossa, ja kaikkein vaikuttavinta on se, että vaikutus syntyy luonnollisesti, kehon omia mekanismeja tukien. Mutta se, mikä tekee tästä juomasta niin erityisen, ei ole vain sen biologinen vaikutus. Kyse on myös siitä, mitä se tekee mielelle ja hörmaustolle. Se sammuttaa sisäisen hälytystilan, joka niin monella yli 50-vuotiaalla on jatkuvasti päällä. Sitruuna kirkastaa verenkiertoa, hunaja pehmentää hermoston ylikuormitusta ja keho alkaa vihdoin hengittää kevyemmin. Tänään tulet ymmärtämään, miksi tämä yhdistelmä toimii niin voimakkaasti, mikä tekee siitä ainutlaatuisen yli 50-vuotiaille ja miten sen oikea käyttö voi muuttaa aamusi, päiväsi ja sydämesi kuormituksen. Tämä ei ole ihmelääke, eikä sen ole tarkoitus korvata mitään hoitoa. Se on työkalu, mutta juuri sellainen työkalu, joka antaa tunteen siitä, että et ole sairautesi vanki, vaan voit joka aamu vaikuttaa siihen itse. Kuvittele tämä hetki. On aikainen aamu, keittiö on vielä hämärä, höyryävä kuppi lämmintä juomaa lepää pöydällä ja verenpainemittari odottaa vieressä kuin hiljainen vartija. Ennen kuin päivä edes ehtii alkaa, numerot iskevät jälleen kasvoille I15296. 165101 tai ehkä vielä korkeammat. Se tuttu jyskytys ohimoilla, kevyt huimaus noustessa ja paineen tunne silmien takana seuraavat jo niin monia yli 50-vuotiaita ihmisiä päivittäin, mutta jokainen hetki muistuttaa siitä, että keho yrittää epätoivoisesti kertoa jotakin. Lääkärit sanovat, että tämä on ikääntymistä, luonnollista vaihtelua tai että tähän on vain opittava sopeutumaan. Silti sisimmässäsi tunnet, että jokin on epätasapainossa, että verisuontesi eivät ole rauhassa ja sydämesi kantaa taakkaa, jota se ei koskaan pyytänyt. Mutta mitä tapahtuisi, jos olisi yksinkertainen, luonnollinen tapa rauhoittaa tämä sisäinen myrsky, ei lisää pillereitä, ei uusia sivuvaikutuksia, vaan yksinkertainen resepti,
jonka voima on tunnettu jo vuosisatoja ja jonka toiminta on vasta nyt lopulta tieteellisesti ymmärretty. Juuri siitä tämä video kertoo. Sitruunan ja hunajan voimakkaasta yhdistelmästä, joka oikeaan aikaan nautittuna voi avata valtimosi kuin aamun ensimmäinen valo, hiljentää verenpainetta nostavat sisäiset jännitteet ja tuoda kehoon pehmeän, luonnollisen tasapainon. Tämä juoma näyttää ulospäin vaatimattomalta, mutta sen sisällä tapahtuu jotakin hämmästyttävän suurta. Sitruunan korkea C-vitamiinipitoisuus, sen sitraatit ja vahvat antioksidantit vähentävät verisuonten sisäseinämien tulehdusta ja palauttavat valtimoille niiden kadonnutta joustavuutta. Hunaja puolestaan sisältää ensymaattisia yhdisteitä, jotka lisäävät typpioksidin tuotantoa ja molekyylin, joka avaa verisuonia, rentouttaa valtimoita ja laskee verenpainetta luonnollisesti. Yhdessä nämä kaksi muodostavat sen, mitä tutkijat kutsuvat luonnolliseksi verisuonien aktivaattoriksi, joka on osoittautunut erityisen tehokkaaksi juuri yli 60-vuotiailla, joiden verisuonet reagoivat herkemmin stressiin, suolaan, kylmään ja hormonaalisiin vaihteluihin. Lääkkeet hallitsevat usein vain oireita, mutta tämä yhdistelmä puuttuu juurisyihin. Valtimoiden jäykkyyteen, sisäiseen tulehdukseen ja verenkiertoa kuormittavaan hermoston ylivireyteen. Monet kertovat, että aamun verenpaine on rauhallisempi, paineen tunne päässä vähenee ja olo päivän aikana on tasaisempi ilman väsymystä, ilman sivuvaikutuksia, ilman lisääntyvää kuormaa maksalle tai sydämelle. Helsingin ja Wienin yliopiston tutkimukset osoittavat, että tämä yksinkertainen aamurituaali voi laskea systolista verenpainetta useilla yksiköillä vain muutamassa viikossa, ja kaikkein vaikuttavinta on se, että vaikutus syntyy luonnollisesti, kehon omia mekanismeja tukien. Mutta se, mikä tekee tästä juomasta niin erityisen, ei ole vain sen biologinen vaikutus. Kyse on myös siitä, mitä se tekee mielelle ja hörmaustolle. Se sammuttaa sisäisen hälytystilan, joka niin monella yli 50-vuotiaalla on jatkuvasti päällä. Sitruuna kirkastaa verenkiertoa, hunaja pehmentää hermoston ylikuormitusta ja keho alkaa vihdoin hengittää kevyemmin. Tänään tulet ymmärtämään, miksi tämä yhdistelmä toimii niin voimakkaasti, mikä tekee siitä ainutlaatuisen yli 50-vuotiaille ja miten sen oikea käyttö voi muuttaa aamusi, päiväsi ja sydämesi kuormituksen. Tämä ei ole ihmelääke, eikä sen ole tarkoitus korvata mitään hoitoa. Se on työkalu, mutta juuri sellainen työkalu, joka antaa tunteen siitä, että et ole sairautesi vanki, vaan voit joka aamu vaikuttaa siihen itse. Kuvittele tämä hetki. On aikainen aamu, keittiö on vielä hämärä, höyryävä kuppi lämmintä juomaa lepää pöydällä ja verenpainemittari odottaa vieressä kuin hiljainen vartija. Ennen kuin päivä edes ehtii alkaa, numerot iskevät jälleen kasvoille I15296. 165101 tai ehkä vielä korkeammat. Se tuttu jyskytys ohimoilla, kevyt huimaus noustessa ja paineen tunne silmien takana seuraavat jo niin monia yli 50-vuotiaita ihmisiä päivittäin, mutta jokainen hetki muistuttaa siitä, että keho yrittää epätoivoisesti kertoa jotakin. Lääkärit sanovat, että tämä on ikääntymistä, luonnollista vaihtelua tai että tähän on vain opittava sopeutumaan. Silti sisimmässäsi tunnet, että jokin on epätasapainossa, että verisuontesi eivät ole rauhassa ja sydämesi kantaa taakkaa, jota se ei koskaan pyytänyt. Mutta mitä tapahtuisi, jos olisi yksinkertainen, luonnollinen tapa rauhoittaa tämä sisäinen myrsky? Kun alamme tarkastella syvällisemmin sitä, miksi tämä lämmin sitruunan ja hunajan yhdistelmä vaikuttaa niin voimakkaasti verenpaineeseen, erityisesti yli 50-vuotiailla, on tärkeää ymmärtää, mitä kehossa todellisuudessa tapahtuu. Verenpainetta ei nosta pelkästään sydän. Sen juuret ovat verisuonissa, niiden seinämissä, hermoston reagoinnissa ja elimistön kyvyssä sietää stressiä. Kun ikää tulee lisää, valtimoiden elastisuus vähenee, niiden seinämiin syntyy mikrotulehdusta ja typpioksidin kehon tärkeimmän verisuonia avaavan molekyylin yötuotanto hidastuu dramaattisesti. Tämä tarkoittaa, että sydämesi joutuu pumppaamaan kovempaa, veren virtaus on raskaampaa ja verenpaine nousee helposti jo pienistäkin ärsykkeistä, kuten suolasta, jännityksestä tai kylmästä ilmasta. Sitruuna ja hunaja puuttuvat näihin mekanismeihin samaan aikaan, jokainen omalla vahvalla tavalla, mikä tekee niistä paljon tehokkaampia kuin miltä niiden yksinkertainen ulkonäkö antaa ymmärtää. Sitruunan sisältämä C-vitamiini ja sen voimakkaat antioksidantit kulkeutuvat nopeasti verisuonten sisäseinämille ja alkavat neutraloida siellä olevaa oksidatiivista stressiä ja prosessia, joka tekee valtimoista jäykkiä ja kapeita.
Kun tämä stressi vähenee, valtimoiden kyky laajentua palautuu vähitellen ja veri pääsee kulkemaan pehmeämmin ilman jatkuvaa painetta. Samanaikaisesti sitruunan sitraatit tukevat kalsiumin oikeaa jakautumista veressä, mikä ehkäisee pienten kalkkeutumien syntyä valtimoiden seinämiin. Tämä on olennainen asia, sillä juuri nämä mikrokalkkeutumiset ovat yksi syy siihen, miksi verenpaine kohoaa iän myötä ne tekevät valtimoista kankeat kuin talvipuut, jotka eivät enää taivu tuulessa. Säännöllisesti käytettynä sitruuna toimii kuin luonnollinen puhdistaja, joka palauttaa valtimoille niiden menetettyä joustavuutta. Hunaja toimii täysin eri tavalla, mutta yhdessä sitruunan kanssa sen vaikutus on lähes hämmästyttävä. Hunajan polyfenolit aktivoivat typpioksidin tuotantoa molekyyliä, jota keho tarvitsee avatakseen verisuonia ja alentaakseen painetta sisäisesti. Monilla yli 55-vuotiailla typpioksidin tasot ovat jopa 60% matalammat kuin nuoremmilla aikuisilla, mikä tarkoittaa, että valtimoissa ei ole tarpeeksi avaa ja rentouta signaalia. Hunaja antaa keholle juuri tämän signaalin takaisin. Helsingin ja Barcelonan yliopistojen tutkimukset osoittavat, että hunaja voi lisätä typpioksidin vapautumista vain 30 minuutissa, ja kun tämä yhdistetään sitruunan antioksidanttivaikutukseen, syntyy synergia, jota tutkijat kuvaavat nimellä verisuonten rauhoittumisen efekti. Monet yli 60-vuotiaat kertovat tuntevansa tämän vaikutuksen konkreettisesti. Vähemmän painetta päässä aamulla, lämpimämmät kädet ja jalat, vähemmän huimausta noustessa ja tasaisempi syke päivän aikana. Tämä juoma ei kuitenkaan vaikuta vain verisuoniin, niin se vaikuttaa koko verenkiertojärjestelmän dynamiikkaan. Sitruunan luonnolliset yhdisteet voivat vähentää veren viskositeettia, mikä tekee verestä juoksevampaa ilman, että se ohenee vaarallisesti. Tämä on tärkeää erityisesti niille, joilla verenpaine on jatkuvasti koholla, sillä paksu veri kuormittaa valtimoita ja sydäntä merkittävästi. Hunaja puolestaan antaa elimistölle tasaisen energiasignaalin ilman äkillisiä verensokeripiikkejä, mikä vähentää stressihormonien kuten kortisolin aktiivisuutta. Kun kortisolit laskevat, hermoston ylivireys vähenee ja verenpaineen luonnollinen säätely toimii paremmin. Tämä vaikutus näkyy arjessa muun muassa rauhallisempina aamuina, tasaisempina lukemina ja vähentyneinä paineaaltoina, jotka monilla tuntuvat erityisesti kylminä tai stressaavina päivinä. Mutta yksi vaikutus on kenties tärkein ja usein aliarvostettu, tämän juoman vaikutus munuaisten toimintaan. Sitruuna auttaa poistamaan ylimääräistä natriumia juuri sitä mineraalia, joka nostaa verenpainetta tehokkaammin kuin mikään muu arkinen tekijä. Kun natrium vähenee, veren kokonaismäärä pienenee, paine valtimoissa laskee ja sydämesi saa hengähdystauon. Monet kokevat, että turvotus vähenee, sormukset tuntuvat väljemmiltä ja keho herää kevyempänä jo muutaman viikon jälkeen. Yhdessä nämä vaikutukset selittävät, miksi tämä juoma toimii niin erinomaisesti juuri yli 50-vuotiailla. Se tukee niitä mekanismeja, jotka iän myötä heikkenevät, mutta jotka ovat edelleen täysin herätettävissä oikealla, luonnollisella tavalla. Nyt kun ymmärrät, miksi sitruunan ja hunajan biologinen vaikutus on niin voimakas, on aika siirtyä yhteen tärkeimmistä osioista. Miten tämä juoma tulisi valmistaa, milloin se tulisi juoda ja mitä virheitä kannattaa välttää, jotta sen vaikutus verenpaineeseen olisi mahdollisimman tehokas ja tasainen. Yllättävän moni tekee valmistuksessa pieniä virheitä, jotka eivät ainoastaan heikennä juoman tehoa, vaan voivat jopa nostaa verenpainetta hetkellisesti siksi, tämä ei ole vain resepti, tämä on tarkka aamurituaali, joka käyttää kehon luonnollisia säätelyjärjestelmiä hyväkseen ja antaa sinulle edun jokaisen päivän alussa. Ensimmäinen ja tärkein sääntö on lämpötila. Veden täytyy olla kuumaa, mutta ei koskaan kiehuvaa. Kiehuva vesi tuhoaa hunajan entsymaattiset yhdisteet ja heikentää sitruunan C-vitamiinia, jotka ovat juuri niitä komponentteja, jotka tekevät hunajasta ja sitruunasta herkullisen yhdistelmän, jotka vähentävät verisuonten tulehdusta ja pehmentävät valtimoiden jäykkyyttä. Ajattele vettä niin, että se höyryää pehmeästi, mutta ei polta sormia kupin reunasta. Tämä lämpötila on täydellinen avaamaan ruoansulatuskanavan ilman ärsytystä ja maksimoimaan ravinteiden imeytymisen. Seuraava vaihe on sitruuna, mutta ei mikä tahansa sitruuna, vain tuoreen sitruunan mehu toimii.
Valmiit sitruunatuotteet sisältävät usein lisäaineita ja ovat menettäneet suuren osan bioaktiivisuudestaan, mikä heikentää juoman vaikutusta. Paras määrä on puolikas tuore sitruuna puristettuna suoraan mukiin. Tämä antaa juuri oikean määrän kaliumia ja antioksidantteja ilman, että juoma muuttuu liian happamaksi, kun sitruuna on puristettu, on aika lisätä hunaja, mutta varoen. 1 teelusikallinen puhdasta, käsittelemätöntä hunajaa riittää. Hunaja ei ole tässä makeuttaja, vaan biologinen aktivaattori, joka käynnistää typpioksidin tuotannon ja pehmentää elimistön aamujännitystä. Hunaja täytyy lisätä vasta, kun vesi on hieman jäähtynyt. Liian korkea lämpötila tuhoaa entsyymit, jotka tekevät hunajasta tehokkaan verenpainetta tukevan aineen. Mutta yhtä tärkeää kuin valmistaminen on ajoitus. Paras hetki juoda tämä juoma on heti aamulla tyhjään vatsaan. Juuri aamun ensimmäiset 60 minuuttia määrittävät sen, miten kehosi reagoi stressiin koko loppupäivän ajan. Verenpaine nousee luonnollisesti herätessä kortisolin vaikutuksesta. Tämä on täysin normaalia, mutta monilla yli 50-vuotiailla aamun verenpaine on se hetki, jolloin lukemat ovat kaikkein korkeimmat. Kun juot sitruunahunaja juoman suoraan heräämisen jälkeen, se toimii kuin pehmuste, joka tasoittaa tämän aamun piikin, rauhoittaa hermoston ja avaa verisuonia juuri silloin, kun keho tarvitsee tukea eniten antamalla juomalle 20-30 minuuttia aikaa ennen aamupalaa. Annat kehollenne mahdollisuuden ottaa kaikki hyödylliset yhdisteet talteen ilman kilpailua muiden ruokien kanssa. On myös tärkeää tietää, mitä ei pidä tehdä. Monet juovat tämän yhdistelmän yhdessä kahvin tai mustan teen kanssa, mutta kofeiini voi kaventaa verisuonia ja heikentää juoman vaikutusta. Jos käytät lääkkeitä, erityisesti verenpainelääkkeitä tai verenohennuslääkkeitä, juo tämä seos vähintään tunti ennen tai jälkeen lääkkeen, jotta vaikutukset eivät häiriinny. Jotkut voivat hyötyä myös toisesta annoksesta iltapäivällä, etenkin henkilöt, joilla verenpaine nousee stressistä tai jotka tuntevat voimakasta iltapäivän väsymystä. Mutta tätä juomaa ei suositella illalla, koska hunaja voi toimia kevyesti aktivoivana ja häiritä unta, jos se nautitaan liian myöhään. Jos haluat maksimoida vaikutuksen, yhdistä aamun sitruunahunaja juoma kevyeseen, kaliumrikkaaseen aamiaiseen, esimerkiksi kaurapuuroon, banaaniin tai marjoihin. Kalium auttaa edelleen poistamaan ylimääräistä natriumia, mikä parantaa verenpainelaskua entisestään. Kun valmistat tämän juoman oikein ja juot sen johdonmukaisesti, kehosi alkaa vähitellen tunnistaa uuden rytmin. Moni yli 50-vuotias kertoo, että jo 2 viikon jälkeen aamujen sisäinen paine vähenee. Joillakin turvotus laskee, sormien ja nilkkojen jäykkyys vähenee ja olo tuntuu kevyemmältä. Vaikutus ei ole ihmeellinen yhdessä öössä mutta se on luonnollinen, tasainen ja ennen kaikkea kehoa kuormittamaton. Seuraavassa jaksossa selitän, mitä tapahtuu 2, 4 ja 6 viikon jälkeen, miten tämä yksinkertainen juoma muuttaa verenkierron dynamiikkaa ja miksi monet kokevat olonsa vuosia nuoremmaksi muutaman kuukauden käytön jälkeen. Kun aloitat tämän aamuisen sitruuna-yöhunaja-juoman juomisen päivittäin, vaikutukset eivät ehkä näy ensimmäisenä tai toisena päivänä, mutta viikkojen mittaan keho alkaa paljastaa, miten voimakkaasti tämä yksinkertainen yhdistelmä vaikuttaa verenkiertoon, verisuonten toimintaan ja hermoston tasapainoon. Ensimmäiset merkit ilmestyvät usein huomaamattomasti. Aamun sisäinen paine ei ole enää yhtä voimakas, herätessä ei tunnu samanlaista sykkeiden heilahtelua ja ohimoiden jyskytys vähenee. Tämä tapahtuu siksi, että juoma tasoittaa kehon aamun stressireaktiota IU-reaktiota, joka monilla yli 50-vuotiailla nostaa verenpainetta enemmän kuin mikään muu vuorokauden aika. Sitruunan antioksidantit vaimentavat yöltä kertynyttä oksidatiivista stressiä ja hunajan polyfenolit rauhoittavat hermoston ylivireyttä jo ennen kuin ensimmäinen haastepäivän aikana edes kohtaa sinua. 2 viikon kohdalla moni huomaa ensimmäiset selkeät biologiset merkit. Nesteenpoisto tehostuu, mikä tarkoittaa, että keho pääsee eroon ylimääräisestä natriumista ja aineesta, joka nostaa verenpainetta hiljaa mutta varmasti. Sormukset tuntuvat väljemmiltä, käsien ja jalkojen aamuturvotus vähenee ja kasvot näyttävät levänneemmiltä. Tämä ei ole pelkkä kosmeettinen muutos.
Natriumin poistuminen vähentää verimäärää, mikä keventää sydämen pumppaustyötä ja laskee valtimoiden sisäistä painetta. Samalla verisuonten elastisuus paranee. Monet kuvailevat tätä tunnetta sanoilla keveys, selkeys tai rauha rinnassa. 4–6 viikkoon mennessä vaikutus alkaa näkyä verenpainemittarissa. Aamun lukemat eivät nouse yhtä korkealle ja päivittäiset vaihtelut tasoittuvat. Tätä kutsutaan verisuonten reaktiivisuuden rauhoittumiseksi. Kun verisuonet eivät enää kavennu yhtä herkästi suolasta, kylmästä ilmasta tai äkillisestä stressistä, verenpaine ei poukkoile, se pysyy vakaampana, ennustettavampana ja helpommin hallittavana. Tämä on erityisen tärkeää yli 60-vuotiaille, joilla verisuonten jäykistyminen on yksi merkittävimmistä syistä jatkuvasti koholla olevaan verenpaineeseen. Tässä vaiheessa moni kertoo myös paremmasta keskittymiskyvystä, vähemmästä päänpaineen tunteesta ja tasaisemmasta energiasta päivän aikana. 8 viikon jälkeen tapahtuu se vaihe, jota tutkijat kutsuvat kumulatiiviseksi vaikutukseksi. Sitruuna vähentää verisuonten mikrotulehdusta päivä päivältä ja hunaja parantaa typpioksidin tuotantoa viikko viikolta. Tuloksena on syvällinen muutos. Verisuonet ovat joustavampia, veri virtaa kevyemmin ja sydämen syke rauhoittuu jopa fyysisen kuormituksen aikana. Tästä syystä monet yli 70-vuotiaat kuvaavat, että portaiden nousu ei tunnu enää yhtä raskaalta ja kylmäsää ei enää aiheuta samanlaista painetta rinnassa. Tämä vaihe on usein se hetki, jolloin ihmiset ymmärtävät, että kyseessä ei ole vain juoma, se on kehon uudelleenkäynnistys, jossa vanhat, jähmettyneet mekanismit alkavat herätä uudelleen eloon. Toinen merkittävä muutos tapahtuu hermostossa. Kun aamu alkaa typpioksidia lisäävällä, tulehdusta vähentävällä juomalla, sympaattinen hermosto kehon taistele tai pakene järjestelmä ei aktivoidu yhtä voimakkaasti. Tämä lisää rauhallisuutta, parantaa unenlaatua ja vähentää päivittäistä sisäistä jännitystä. Monet kertovat heräävänsä yön aikana harvemmin, nukkuvansa syvemmin ja tuntevansa olonsa henkisesti tasapainoisemmaksi. Tämän taustalla on yksinkertainen fysiologia. Kun verisuonet ovat rennommat, sydän sykkii rauhallisemmin ja hermosto ei joudu jatkuvaan valmiustilaan. Mutta kenties kaikkein tärkein asia, joka muuttuu, on tunne hallinnasta. Moni yli 50-vuotias elää pelon ja epävarmuuden kanssa päivittäisten mittausten, lääkitysten ja huolen siitä, milloin seuraava verenpainepiikki iskee. Kun huomaat, että jokainen aamu alkaa tasaisemmin, että kehosi reagoi lempeämmin ja että pieni, luonnollinen rutiini voi vaikuttaa syvällisesti verenpaineeseen, syntyy tunne, että et ole uhri, olet jälleen tekijä omassa terveydessäsi. Tämä tunne yksinään voi alentaa verenpainetta, sillä stressin ja hallinnan tunteen välinen yhteys on vahva ja tieteellisesti todistettu. Kun saavutamme tämän matkan viimeisen vaiheen, on tärkeää pysähtyä ja nähdä selkeästi, mitä tämä näennäisen yksinkertainen aamurituaali todella tarkoittaa keholle, mielelle ja elämänlaadulle. Verenpaine ei ole vain numero, se on ikkuna siihen, miten elimistösi voi, miten verisuonet jaksavat ja miten hermostosi reagoi arjen kuormitukseen. Kun aloitat päivän juomalla, joka rauhoittaa valtimoita, pehmentää verenkierron vastusta ja palauttaa kehon luonnollisen säätelykyvyn, teet jotakin paljon suurempaa kuin vain laskevan verenpainelukeman. Teet valinnan, joka luo perustan tasapainolle, joka kertautuu tunti tunnilta, päivä päivältä ja viikko viikolta. Sillä jokainen aamu ilman äkillistä sykevälähdystä, ilman päänpainetta, ilman voimakasta sisäistä jännitystä, on askel kohti sydämen kevyempää työtä ja verisuonten rauhallisempaa toimintaa. Kehosi ei huuda apua, se kuiskaa helpotusta, koska annat sille vihdoin tilaa hengittää. Monet yli 50-vuotiaat kuvailevat, että tämä pieni rutiini muuttaa jotain syvää heidän arjessaan. Se ei ole vain parempia verenpainelukemia, vaan tunne siitä, että aamun levottomuus on poissa, että energia on vakaampaa ja että keho vastaa lempeästi sen sijaan, että se olisi jatkuvassa hätätilassa. Tämä johtuu siitä, että sitruunan antioksidantit vähentävät mikrotulehdusta valtimoissa, hunaja lisää typpioksidia ja yhdessä ne muodostavat biologisen mekanismin, joka toimii hiljaisena liittolaisena jokaisena aamuna. Aivan kuin sydän saisi aloittaa päivän ilman painavaa kuormaa, ilman tarvetta taistella jokaista supistusta vastaan. Tämä rauhoittava vaikutus leviää hermostoon, verenkiertoon ja jopa uneen, ja siksi niin moni kuvailee olonsa vuosia nuoremmaksi jo muutaman viikon jälkeen.
Mutta ehkä tärkein muutos ei ole fyysinen. Se tapahtuu mielessä. Kun huomaat, että voit itse vaikuttaa verenpaineeseesi tavalla, joka on luonnollinen, turvallinen ja joka ei tuota sivuvaikutuksia, tunnet hallinnan tunteen palaavan elämääsi. Moni kokee verenpaineen kuin näkymättömän uhkan, arvaamattoman ja pelottavan. Tämä aamurutiini muuttaa tuon uhan viestiksi. Minä voin tehdä jotakin. Pieni päätös aamulla muuttuu voimakkaaksi signaaliksi päivän aikana. Kehosi reagoi edelleen, verisuonesi pystyvät rauhoittumaan, sydämesi kuuntelee sinua, ei vain lääkkeitä. Se on tunne, joka antaa toivoa ja toivo itsessään on terveyden työkalu. Ja juuri nyt haluan kysyä sinulta jotakin henkilökohtaista. Kuinka vanha olet ja millaiset ovat tyypilliset aamun verenpainearvosi? Kirjoita ne kommentteihin. Jokainen tarina merkitsee, koska juuri samojen haasteiden kanssa kamppailee tuhannet muut ihmiset, ja sinun kokemuksesi voi antaa heille rohkeutta. Kertomalla tarinasi et auta vain itseäsi, autat myös yhteisöä, joka etsii samoja vastauksia. Jos tämä video herätti sinussa toivoa, jos ymmärsit, että kehosi ei ole pysähtynyt vaan odottaa oikeita signaaleja toipuakseen ja toimia rauhallisemmin, pyydän sinua tekemään yhden pienen asian. Paina tykkäysnappia. Se ei ole vain tuki tälle kanavalle, vaan tärkeä keino, jolla tämä tieto tavoittaa muut yli 50-vuotiaat, jotka ehkä tälläkin hetkellä istuvat huolissaan keittiön pöydän ääressä mittarin näyttäessä liian korkeita lukuja. Ja ennen kuin lopetamme, haluan jättää sinulle yhden viimeisen ajatuksen. Verenpaine ei ole tuomio. Se ei ole suljettu tie. Se on signaali. Se on kehosi tapa kertoa, että se kaipaa tukea ja nyt sinulla on keino vastata siihen joka aamu. Pieni päätös, yksi kuppi, yksi hetki rauhaa ennen päivän alkua. Kun jatkat tätä rutiinia, autat sydäntäsi, verisuoniasi ja hermostoasi löytämään tasapainon, joka on ehkä ollut kateissa pitkään. Ja muista, kehosi haluaa olla terve. Se pyrkii tasapainoon joka päivä. Tämä juoma auttaa sitä tekemään sen lempeästi, luonnollisesti ja johdonmukaisesti. Ja juuri sinä olet tämän muutoksen tärkein osa.